Mun panokset on kovemmat kuin kaupungin kuuluimman kasinon pahamaineisimalla uhkapelurilla, joka tietää tasan tarkkaan, miten korttiinsa pelata. Ja toisin kuin mä, ei sitä muille paljasta. Turha yrittää mitään, pokerinaamaa täs pitää. Kun mä hyppään, otatko vastaan vai juoksetko toiseen suuntaan? Kortit pöytään lyöt on ja seuraava vuoro on sun. Kun mä hyppään, otatko vastaan? Käsi varsilles voinko laskeutua? Tuutko mukaan pelaa, jos heitän sulle pelkkää hertaa? Jos heitän sulle pelkkää hertaa. Ne sanoo, et riski kannattaa. Mä jätän kaiken sen varaan, koska näillä korteilla ei oo varaa huudella, mut vain huono häviäjä ei aio leikkiin mukaan lähteä. Kuka kaipais luuseria, joka pitää tunnelukot kiinni? Kun mä hyppään, otatko vastaan vai juoksetko toiseen suuntaan? Kortit pöytään lyöt on ja seuraava vuoro on sun. Kun mä hyppään, otatko vastaan? Käsi varsilles voinko laskeutua? Tuutko mukaan pelaa, jos heitän sulle pelkkää hertaa? Jos heitän sulle pelkkää hertaa. Uhka vai mahdollisuus? Sen kai tietää vasta jälkikäteen. Mä en aio pyytää anteeksi, etteen tän siirron meidän eteemme. Kun mä hyppään, otatko vastaan vai juoksetko toiseen suuntaan? Kortit pöytään lyöt on ja seuraava vuoro on sun.